Haluan tänään näyttää yhden erittäin ikävän huijauksen Facebookissa, millä ihmisten tiliä varastetaan, joka on niin tehokas, että se itse asiassa pääsee ohittamaan myös kaksivaiheisen tunnistautumisen. Huijaus menee näin. Ensimmäisenä vastaanotat viestin. Tämä näyttäisi olevan varsin asiallinen, sen lähettäjä on jossa on oikein Facebookin logo. Ja tämä siksi, että yrityssivuilla myöskään sinulla ei ole kykyä tarkistaa tuota profiilia. Eli mitä näet tässä, on nyt minkä perusteella joudut päätökset tekemään. Täällä on linkki joka näyttäisi ohjaavan aika asialliseen osoitteeseen. Siinä on ihan metan nimikin. Tosin tämä linkki ei ole selkeästi oikea. Suomen kieli tässä on kuitenkin aika hyvää, joten pelkästä kielestä et välttämättä huomaa, että kyseessä on huijaus. Jos linkin avaa, täältä löytyy sivu, jossa kerrotaan, että sivusi on lukittu. Tässä tapauksessa tämä on tarkempi viesti. Jos palaamme vielä taaksepäin, näimme äsken, että tässä kerrottiin, että palveluehtoja on rikottu. Mutta tässä ei esimerkiksi kerrottu, mitä tarkalleen on tehty. Täällä taas kerrotaan, että kyse on tekijänoikeuksista. oikeuksista. Jatketaan tästä eteenpäin ja katsotaan, mitä tältä löytyy. Seuraavana täältä avautuu nimittäin lomake, mihin pitäisi täyttää tietoja, ja näitähän pyydetään aika paljon. Syötetään sinne puuta heinää, koska tämä ei ole todellinen lomake. Oli olen laittanut tänne nyt kaiken näköistä jännittävää tiedoiksi. Tämän jälkeen painan submittia, enkä klikkaa hyväksyäkseni heidän ehtojaan, koska olen sen olin pahis. Tämän jälkeen minulta kysytään salasanaani, ja nyt ollaan huijauksen oleellisessa kohdassa. Äskeisistä tiedoista sähköpostiosoite on heille oleellinen, he tarvitsevat sen päästäkseni tiliini, mutta salasanani tarvitaan. Kirjoitan tänne ihan täysin mitä sattuu, ja mielenkiintoisesti sitä ei edes kätketä, salasana näkyy tässä selkokielisenä. Mutta salasana kun olet kirjoittanut, saat ilmoituksen, että se on väärin. Tämä on automatiikkaa ja tapahtuu riippumatta, minkä salasana tänne kirjoitat. Tässä halutaan ehkäistä kirjoitusvirheet, joten Joudut syöttämään tänne salasanan uudestaan. Syödään tänne taas ihan täyttä diipadaapaa, mutta tokalla kerralla tämä menee läpi. Ja sitten tulee ovella kohta. Kaksivaiheinen tunnistautuminen. Täällä pyydetään nimittäin kaksivaiheisen tunnistautumisen se koodi. Jos menet syöttämään sen oikeaan tänne, olet vaarassa oikeasti menettää koko Facebook-tilisi ja kaikki yrityssivut, mitä sillä hallitaan. Nyt kirjoitan tänne taas ihan täyttä puuta heinää ja lähetän. Ja kuten äskeisessäkin, tämä vaatii vielä toisen. Tämä on sitä varten, että huijarit varmistavat sisäänpääsynsä pyytämällä kaksi koodigeneraattorin tunnistautumista. Syötämme tänne toisen numerosarjan, tämäkin täysin satunnainen, ja lähetämme, jonka jälkeen meidät ohjataan metan oikealle käyttöehtosivulle. Analysoidaanpas tätä huijausta. Ensinnäkin, kuten sanoin, kieli tässä on aika hyvää. Täällä on pari kohtaa, mitkä ovat vähän kummallisesti laitettu, mutta enimmäkseen kieli, mitä tässä huijauksessa on, on hankalaa ja problemaattista. Ensinnäkin kieli tässä huijauksessa on aika hyvää. Täällä on muutama kohta, kuten teidän tulee suorittaa nämä vaiheet muutamassa minuutissa estääksenne tilin pysyvän poistamisen, mikä selkeästi on käännetty vähän hassusti. Mutta muuten tämä ei kieliasultaan paljastaisi olevansa huijaus. Myöskin visuaalinen ulkonäkö tässä on asiallinen, plus se, että minä en pääse yrityssivujeni viesteistä käsiksi tuohon profiiliin siitä, joka on lähettänyt sen. En voi edes ilmi antaa sitä. Kontaktikorttihan näkyy täällä sivussa, mutta en pääse siihen käsiksi. Toinen oleellinen kohta on tässä hahmottaa tuo linkki, meta tässä tapauksessa. Tässä huijauksessa rakennetaan www-osoite, joka on uskottavan näköinen. Se ei välttämättä myöhemmissä vaiheissa enää ole tämä sama, mutta se tulee olemaan joku, mikä ensisilmäyksellä näyttäisi oikealta. Lisäksi jos katsomme osoitetta, mihin tämä sitten ohjaa, helpcenter.work kautta meta community standard. Kyseessä ei ole kauhean monimutkainen osoite, mikä saattaa taida tämän näyttämään uskottavalta. Jos sitten vielä katsomme eteenpäin tätä viimeistä vaihetta. Viimeisessä vaiheessahan meidät ohjattiin ihan oikealle metan sivulle. Eli kun olin kaikki kirjautumiset ja muut tehnyt, minut vietiin eteenpäin metanoikealle oikealle sivulle, ja tällä tavalla ehkäpä saatiin sellainen illuusio aikaiseksi, että olin syöttänyt tietoni tuonne palveluun, ja sillä selvä, ja toivotan, että nyt käy hyvin. Kyse on kuitenkin huijauksesta. Mikäli käyt läpi tämän ja annat oikeat tietosi, tilisi kaapataan, jolloin kaapataan kaikki hallinnoimasi ryhmät, hallinnoimasi yrityssivut ja muu sen sellainen. Huijaus on erittäin tehokas, koska niin kuin näimme tästä, huijauksen tuo grafiikka ja muu on toteutettu uskottavasti. Ja jos et satu olemaan oikein kunnolla hereillä, kun tällainen viesti tulee, sitä saattaa säikähtää. Jossakin tapauksessa olen myös kuullut, että esimerkiksi ryhmiä on kaapattu niin, että ensin ryhmiin on lähetetty hirveä määrä pornografiaa ja muuta kyseenalaista sisältöä, tai yrityssivulle on lähetetty tätä kyseenalaista sisältöä, sen jälkeen lähetetty ilmoitus, että hei, sivullasi on sopimatonta sisältöä, ja näin ollen sivu poistetaan. Tämä saatetaan siis pohjustaa myös aika hyvin, jolloin kaappaus vaikuttaa uskottavammalta. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä ja opit jotain uutta. Mikäli opit, muista käydä tilaamassa kanavani, sillä tavalla saat lisää digitaalisia taitoja, tekoälystä ja muista sen sellaisista asioista joka ikinen päivä. Kannattaa myös käydä tykkäämästä tästä videosta. Jokainen tykkäys ottaa kanavani kasvamaan ja niin olen niistä hyvin kiitollinen. Teit mitä teit, kiitoksia videon katselusta. Webobe kiittää ja kuittaa.